Hyvää huomenta. Se on keskiviikkoaamu. Iloinen keskiviikkoaamu. Vittu, linnut tuolla lentää ja aurinko paistaa. Lähtee tässä pikkuhiljaa liikenteeseen vähän asioille ja käypä ne piäset sieltä, mä saan tuohon aattoon kuntoja. Sitten jos käyttää sillä leimalla. Joo, tänne viiä. Siellä käydään Pärnäsen korjaamolla. Ne piästöt sieltämässä ja... Siinä on muuten vanha mersu. Onpa nätti mersu. 20 000. On hinto. Kyllä se on vanha aato. Antikki aato saatana 20 tonnia. Vähän mersuja pitää kuvata, kun mersu on paras aatolle. Joo. No sitä meillä myydään kaikista eniten. Mersua kun myydään eniten? No kyllä, tänä vuonna on poikkeuksellisen paljon. Joo. Niin, niitä aika paljon on vanhoja mersuja, että mulla on itsellä vanha mersu, niin niitä aika paljon liikenteessä. No joo, kyllä. Tää on niinku näitä, jos katsoo niinku tuota kalukukua, niin koko ajan niitä enempi on. Tämä on niinku myyty malli, on tämä uusi C-malli. Niin tämä malli, joo. Mutta tuo A-katsastus oli tehnyt ton tilastoinut sitten niin kuin, ja tutkinut tämän, niin kuin, että millä merkillä ajetaan, niin Mersulla ajetaan. Niin, eli piti se ei saa ajetta, mutta sitten mietin, että miten pitkästi näillä uusilla ajetta. Että vanahollahan vei, että mullakin on 700 000. No joo, vähempi. No nyt ei ole vielä kerennyt niin paljon ajaa sitten, mutta kyllä niitä on jatkuvasti niin kuin näin uudekkojakin aatoja tulleet, tuollaisia muutaman vuoden vanahoja. Niin, kyllä niillä 100 tonnia vuotta ei toiset päästään. Kyllä. Oiva poika on tosiaan tämä aatoliike tiellä ja eikö tämä kukas pitkä tämä oiva poika ollut? Täällä Iisalmessa on ollut reilu 4 vuotta. 4 vuotta, joo. Tiellä on pian asiassa mersuja ja pemaareitakin taittaa olla. On tiellä pemaareitakin, joetta pemaareita. Siinä on tuommoinen avomalli. Avomallin pemaari. Siinä on C-mallin mersu 01. Automaatti 245 000 ajettu. 6990. Liikö se tämmönen hakke sitten seuraavassa? Joo, nyt on pakokasutesti tehty ja se on hyväksytty ja nyt lähdetään viemään aaton leimalla. Joo, tiellä nyt katsellaan jarrutestiä ja... Joo, siellä on kullanvärinen öljypohja. No niin ja... Jännityksellä katsomme, mikä on mersun tulos. Se on leima. Se on siinä. Leima vaan tärrätettiin mersu ja se on vuosi ilosta ajua. Potturadiota tullaa varmaan tuossa marraskuun aikana. On kotisivulla sitten löytyy nyt tämä, sitä kautta on tämä potturadio, siellä on tuo oma osio ja siellä tullut videokuva, tuolla näkyy tätä vanhaa kuvaa talavelta. Talavelta näkyy tuolla videota ja tieltä kuuluu ja tieltä pystyy sen kysymyksiä laittamaan blää. Sieltä on Jokkanen sen tutkija, mutta sieltä se sitten kuuluu ja näkyy. Ja sitten on Androidille sop tuosta niin puhelimeen sitten mobiiliin. Mobiilin kanssa se sovellus, että pystyy sitä kautta kuuntelemaan. Ja katsotaan sitten se ylläpitäjä, niin se saattaa sitten siihen Androidillekin huomata, että siinä näkyy se videokuvaakin siellä ja näin poispäin. Voisi käydä tulla Kallen kirpputorilla. Kallen kirpputori on, siellä on pojat. Pojat siellä ajaa, lei. Siellä on Heisburger, teini-akvaario niinku vittu McDonald's. Kallen kirpputori. Lastenosasta on tiellä. Löytyisikö meillä täältä mitään kivoja juttuja Zubelsille?
Zubelsihan on muuten täyttänyt viime... Zubelsi täyttää tänään 18, tiesittekö sen? Mopojonesta tuli mies. Ei sitä nyt mies tullut, mutta tota, sinne päin kuitenkin. Ehkä vasemmassa pallissa yksi karva kasvaa, mutta... Siellä on sitten tämä leluosasto. Näytäpäs kaverit. Mikä leluosasto? Näytäpäs joku leikki siinä, mitä sinne pystyy. Sehän kätevihän on heitellä palloja tänne, jos vaan siivoista. Niin nuun, kyllä. Jännittävä, kun moni lapsi ei ole vaan innostunut tästä. Riittikö sulle? Kyllä. Hyvä. Niin tässä pystyy lapset leikkimään, kato. Ja riäkymmä. Kallen kirpputori. Antilla tainu trafiikkia ollut. Kyllä, aika hyvin pöydät on varautunut kivasti. Kyllä. Maalla. Keväällä syntyy karitseja. Niistä on mukava hypeile ja leikki. Joka vuosi maanviljelijät kyntävät peltonsa ennen kuin he kylvät niihin siemenet. Tsuk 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 tittirittitittitittitit. Tuolla tullaan ankat jo. Tässä olisi hyvä, että olisi liukkaat pohjat, näillä voisi vetää. Peikkaan, että ei varmasti montaa tule tämmöistä näin vastaan jos. Eli se on tästä päivästä. Joo, tästä 25. Miesten kengät nämä. Kahtokkepa. Ei helvetti. Ei ole kyllä painavat. Siinä on Kalle lelu koko ajan. Siellä on Predaattoria. Terminaattori on tuolla. Joo, mitä saa laittaa siihen. Tuossa kiikuu Predaattori örkki. Tuokin taitaa olla Terminaattori. Aurinko, minä se olen aurinko, minä se olen iloinen aurinko. Tittiriditti, minä elän taivaalla. Tittiriditti. Minä sen loistan taivaalla, päivästä toiseen perkelee. Minä taivaalla. Minä sen loistan taivaalla. Vaikka minä olen iloinen ja loistan aina taivaallaan, silti ihmiset on mitään mörtsejä. Vittu, kun ihmiset on niin pyllyjä. Ihmiset on! Minä se olen aurinko! Vittu! Ja naisilla on sitten pottukoiran katsastus tai pillupoliisin katsastus. Ja siinä on nainen tullo. Se laitetaan niinku tämmösen asentoon. Selkä tullaan pitävä kaarella, perse pystyssä, nui. Siihen laitetaan näin ja siinä sitten tulee. Pottu tulee siihen, sitten pillupoliisi tulee siihen ja ensimmäisenä katsotaan niin selän kaareus. Pitää olla oikea kulma. Siitä voi tulla hyväksytty tai hylyky. Sitten otetaan tuota... Sitten pillusta ensin, sitten pimpistä otetaan haju. Hajuarvio. Siitä voi kanssa tulla hylyky tai hyväksytty. Kosteus. Arvio. Siitäkin voi tulla hylyky tai tuota, hyväksytty. Sitten katsastaja sitten katsastaja tulee siihen taakse, pillupoliisi tulee siihen taakse. Otetaan kiinni, nuolasu, makuarvio. Siinä on kanssa hyväksytty tai hylyky. Sitten pillupoliisi tulee siihen taakse ja
otetaan raapasti vaan kannikosta kiinni. Tuo se virallinen ote, pyöräytettää. Samalla sanotaan tuo tervetuloa homma. Tervetuloa vittu A-katsastukseen. Tässä muuta kuin tsao ja muistakaa varata aika pillupoliisin katsastukseen. Hei hei kaikille!